Apocalypse Now! Kyllä, tämänkertaisessa 4K Ultra HD-katsauksessa meillä on tämmönen vaatimaton pikkufilmi katsauksessa. Semmonen vaatimaton pikkufilmi vuodelta 1979, jonka nimi on Apocalypse Now. Tämän pikkuelokuvan ohjasi semmonen pikkuohjaaja, jonka nimi on Francis Ford Coppola. Hän oli sitä ennen tehnyt semmosia filmejä kuin Kummisetä 1 ja 2 ja sitten semmonen kuin Conversation, missä on Gene Hackman. Kummisetä ja 1 ja 2 oli hirveitä menestyksiä ympäri maailmaa ja Francis Ford Coppola oli saanut niistä sitten tosi paljon rahaa ja hän ajatteli, että hän pistää sitten kaikki likoon. No ei nyt kaikki likoon, mutta pikkuhiljaa se alkoi sinne menee. Ja hän toteuttaa tämän elokuvan, jota hän oli opiskelijakavereitteensa kanssa sitten suunnitellut. Ja opiskelijakaverit, jotka olivat George Lucas ja sitten toi John Milius. Niin hän ajatteli, että hän toteuttaa tämän elokuvan sitten. Että se on vähän suurempi elokuva, mutta kun tämä saadaan valmiiksi, niin hän pystyy tekemään sitten vähän pienempiä elokuvia. No, tämä on eeppinen tarina. Siis tämä on ehkä eeppisempi tarina, tämä elokuvan teosta kertova tarina, kun itse elokuva. Ja tämä elokuva, let me tell you, tämä on aika vitun eeppinen elokuva. Apocalypse Now on yksi suurimmista elokuvista ikinä. Se on moniselitteinen, se on mystinen. Se ei ole se on mun mielestä sota-elokuva, vaan se on oikeastaan niin kuin tämmönen niin kuin outo seikkailu, matka suoraan sinne pimeyden sydämeen. Eli tämähän on filmatisointi sitten tästä niin kuin Pimeyden sydän, mikä se nyt Conrad jotain on, mikä kirjoittanut sen joskus 20-luvulla tämän kirjan sitten, mistä Orson Welles teki radiokuunnelma, ja Orson Welles yritti filmata tätä sitten itse elokuvaksi jo, oliko se sitten 40-luvulla. Mutta päätyi lopulta sitten tekemään Citizen Kanein, koska tämä Apocalypse Now osoittautui aivan liian vaikeaksi projektiksi. No ei se mitään. Sitten 30 vuotta palttia rallaa myöhemmin nämä nuoret elokuvan tekijät sitten riensivät tämän aiheen kimppuun ja menivät sitten Filippiineille ja sijoittivat tämän elokuvan Vietnamin sotaan sitten tämän pimeyden ytimeen. Tämä piti alun perin kuvata oikeasti Vietnamissa, siis Vietnamin sodassa. Eli siis he olivat miettineet tätä jo niin kauan, että silloin vielä Vietnamin sota oli käynnissä, että tämä piti joskus 60-luvun lopussa tai 70-luvun alussa mennä oikeasti Vietnamin kuva. Vittu kuinka mielenvikainen idea. Ja George Lucasin piti kuvata sitä. No, George Lucas tuli toisiin aatoksiin ja en mä kyllä usko, että ne olisi edes saanut lupaa tämmöiseen mielenvikaiseen stunttiin, koska ne olisi tullut, nämä leffan tekijäjätkät, ne olisi varmasti tullut niin kuin sinkkiarkussa takaisin, kyllä. Elikkä Martin Sheen näyttelee elokuvassa mutta kapteeni Villardia, joka saa tehtäväkseen surmata amerikkalaisen Eversti Kurtzin, joka on ottanut vähän niin kuin komennon omiin käsiinsä, ja se on sitten siellä Kambodjan puolella syvällä viidakossa sitten tekee omia tämmöisiä sotilasoperaatioita. No, tää Villard ottaa semmoisen porukan nuoria kloppeja sitten, ja heillä on vene, ja he lähtevät sitten sitä jokea sitten ylöspäin sitten läpi Vietnamin sotatantereen kohti sitten tätä Kambodjan viidakkoa. Ja tässä matkalla he sitten tapaavat kaiken näköisiä niin kuin mielenkiintoisia henkilöitä. Mukaan lukien Robert Duvallin näyttämä Bill Gilgorn, joka haluaa surfata keskellä tykistötulta, ja muitakin merkittäviä hahmoja. Tämä on niin kuin, siis tämä ei oikeastaan niin kuin juonielokuva, vaan tämä on niin kuin siis tutkielma siitä, mikä saa niin kuin ihmiset hulluksi ja kuinka sota tekee ihmiset täysin elukoita ja kuinka se tuo, kuinka se tuo esiin niin kuin kaikista ihmisistä nämä tämmöiset synkemmät ja ikävimmät puolet ja mielenvikaisuuden. Niin kuin, tämä on niin kuin ennen kaikkea justiin niin kuin, tutkielma mielenvikaisuudesta tämä elokuva ja varsin mahtava sellaisenaan kyllä. Mutta sitten tietysti itse Marlon Brandon elokuvan tämä oikea tähti, eli tämä Eversti Kurt sitten, joka majailee täällä bunkkerissaan tai temppelissään siellä alkuasukkasheimon keskellä. Ja kuten monessa hyvässä elokuvassa, esimerkiksi Avaruusseikkailu 2001, sä tavallaan itse, tämä tarina voi merkitä sulle erilaista asiaa niin kun vuodesta toiseen, kun sä kattelit sitä uudelleen. Mä ainakin koen sen joka kerta vähän erilaisena.
erilaisena sitten tämän hienon elokuva. Tämä on visuaalisesti aivan törkeen upea elokuva, ja siis tämä oli, niin kuin, nämä tuotantovaikeudet oli aivan kolossaalisia siinä. Ja tämä käytännössä lui kokonaisen elokuvateollisuuden Filippiineille, niin kuin, siis niin kuin, kaikki nämä assarit ja ekstret ja avustajat ja sotilaskalusto niin kuin, periaatteessa niin kuin, tämä elokuva niin kuin synnytti semmoisen, että niin kuin, hei, täällä voidaan halvalla kuvata näitä. Ja monet amerikkalaiset sen tämän jälkeen sitten menivätkin kuvaan Filippiille nimenomaan tämän takia. Ja Filippiineillä sitten ne itsekin hoksasivat tämän, että ei vitsi, me voidaan tehdä suoraan videolle hyvää paskaa ja myydä ne typerille länkkäreille. Ja meillä on halpa tehdä niitä. Mutta kukaan ole saanut toista vastaavaa elokuvaa niin kuin aikaiseksi niin kuin sen jälkeen eikä sitä ennen. Tää on oikeastaan niin kuin, ehkä enemmän kuin elokuva, tää on niin kuin semmonen elämys. Tää pitää antaa vaan ottaa otteeseensa tämän Apocalypse Now'n ja antaa sen viedä sinut sinne syvimpään paikkaan. Pimeyden sydämen. Mä annan ihan koska tahansa tällä elokuvalle 5 tähteä. Ihan helposti. Tää on yksi parhaimmista filmeistä, mitä varmasti on ikinä kyllä kuvattu. Onko tää parempi kuin Kummisetä 1 ja 2? No ei mä oikeastaan voi verrata näitä. Ne on täysin erilaisia elokuvia. Onko tämä parempi kuin Alien tai Avaruusseikkailu 2001? No ei oikeastaan. Siis en mä pysty vertaan tätä. Koska tää on täysin omanlaisensa leffa kyllä. Mutta tässä mulla on 40th Anniversary Blu-ray Ultra HD Edition. Ja tässä on 6 diskettiä. Diskettiä, kuten tietokoneissa ennen vanhaan oli. Ihan ensimmäisenä meillä on tässä Final Cut-versio tästä elokuvasta Ultra HD-levynä. Ja sen alla on Theatrical Cut Final Cut. Ja sen alla on Theatrical Cut Ultra HD-levynä sitten. Ja seuraavaksi meillä on Blu-ray-levy tästä Final Cutista ja sen alla on sitten Theatrical Cut ja Redux Cut. Niin anteeksi, joo, tässä on myös tämä Redux Cut on täällä toisella Ultra HD-levyllä. Tätä toista levyä mä en kattelu. Mä kattelin vaan ton Final Cut, koska mulla on tää kotimainen Studio Canal -julkaisu tästä pohjoismaisena painoksena, mikä on pakettina huikeasti upeampi, mellevämpi paketti kyllä tämä Studio Canalin vanhempi Blu-ray. Harmi kyllä, kun tämmöistä paketointia ei saatu tähän Ultra HD:seen, koska niin kun se olisi ilman muuta ansainnut sen. Siis tää on jotenkin kummallinen paketti, mikä tässä on tässä minkäs julkaisijan tää nyt olikaan, Lionsgatein julkaisija. Niin ikään kuin, tää on tämmönen tosi klanki, että ikään kuin sitä olisi puuttunut tämmönen niin kuin pahvikotelointi. Eli niitä ilman muuta olisi pitänyt pistää tähän samanlainen tämmönen niin kuin paksua pahvia oleva tämmönen jämerä kotelo ympärille. Koska nyt tää on tosi erikoinen, vähän niin kuin keskeneräisen näköinen paketti. Eli siitä niin kuin otetaan ensimmäinen miinus sitten kyllä. Mutta siis Final Cut-versio mä kattelin, näitä mä en kattelu, mutta jälleen kerran mä kattelin tässä, että tää Apocalypse Now -ekstrat, tässä on about samat ekstrat, muutama uusi ekstra verrattuna tähän vanhaan julkaisuun tässä oli. Taisi käsitellä nimenomaan tätä kuvan masterointia ja Dolby Atmos -äänen tekemistä, mutta about samat ne taisi olla kyllä. Ja siinä on sikana ekstraa kyllä, että siinä on ihan liian paljon ekstraa, että tässä niin kuin on niin kuin järkevää sitä yksitellen käydä läpi. Mutta niin kuin, siis kaikkea ihan niin kuin, siis kuvauksesta äänisuunnitteluun, kaikki niin kuin kuvauspaikkatunnelmiin lähtien on ekstraa. Mutta sitten tässä on tämä ehkä tärkein, mikä löytyy tostakin DVD:ltä sitten, niin tai Blu-raylta, niin löytyy tämä Hearts of Darkness. Eli tämä on yksi hienommista elokuvan tekemisestä kertova dokumentti, mitä mä oon ehkä nähnyt. Eli tämä on Francis Ford Coppolan vaimon tekemä dokumentti tämän Apocalypse Now-elokuvan kuvauksista ja siitä, kuinka raskas niinku, semmonen, niinku, henkinen taakka se oli tälle ohjaajalle ja koko perheelle ja ihan joka vitun Iikalle siinä, joka täällä mukana oli. Alun perin tämän kuvauksen piti kestää mitä 3 kuukautta ja lopulta ne päätyi olemaan siellä mitä 14 kuukautta, jotain niin kuin ihan sairaata määriä aikaa. Martin Sheen oli siinä ja erittäin huonossa fyysisessä kunnossa ja se sai sydäriä ja se joutui 3 kuukaudeksi huiliin siitä ja sillä välin Coppola kuvailee kaiken näköistä second unit -hommaa ja
kyllähän se, niin kun, mä veikkaan, että se esimerkiksi hyökkäys sinne kylään ei olisi läheskään niin näyttävä, jos toi Martin Sheen ei olisi saanut tota sydäriä, koska niillä oli paljon enemmän aikaa keskittyä näihin tota sotakohtauksiin sitten, niin kun luulisin näin. Ja syy, minkä takia ne ylipäänsä saa tehdä tämmöistä, oli se, että tässä oli enimmäkseen Francis Ford Coppolan omaa rahaa täällä pelissä mukana, koska jos taas olisi studioleffa, niin ne olisi aikaa sitten sanoa, ei, hei. Tästä ei tule mitään. Niin kuin, täällä jumalalta palaa rahaa niin, kuin, niin vitusti, että niin kuin, meidän pitää ottaa pull the plug. Ja mä en edes vielä puhunut Marlon Brandosta, siis mies, joka ei ollut yhtään lukenut mitään kässäriä eikä mitään Hearts of Darkness-kirjaa. Hän vaan tulee sinne vahvasti ylipainoisena sinne kuvauspäälle, ei tiedä mistään mitään. Ja oli sieltä, okei, ei mä oikeastaan huvita olla tämmönen hahmo, että mä voin olla tämmönen hahmo. Ja ne oli Marlon Brandolla oli 3 viikkoa aikaa siellä. No ensimmäisen viikon ne oli vaan keskustelu Coppolan kanssa, että mitä sinä pitää tehdä. Ja lopulta oli niin, että siis Coppola sanoi, että sillä ei ole mitään loppua tälle elokuvalle. Että ne lopulta vaan kuvasi tämmöistä improvisoituja kohtauksia siellä, että niin kun, mahdollisimman paljon koitti saada Villardia ja Kurtzia niin kun samaan kuvaan, keskusteleen kaikkea niin kun filosofisia juttuja tällä, ja se on niin kun hämmästyttävää, kuinka hyvin tämä elokuva on onnistunut sitten kuitenkin, että niin kun, se on jotenkin niin, siis mä väitän nämä kaikki kommellukset ja nämä vastoinkäymiset, mitä tässä on tapahtunut, niin jotenkin mä väitän, että se on niin kun jalostanut siitä semmoisen teoksen, mikä tämä just nyt on. Jos tämä kaikki olisi mennyt ihan putkeen, niin ei tämä olisi varmaan samanlainen filmi. Mun olisi vaikea kuvitella, että minkälainen leffa tämä oli. Ja sekin vielä piti sanoa, että siis Harvey Keitel hän oli täällä niin kuin pari viikkoa tätä niin kuin kuvausten alussa. Oli niin kuin, tota, niin kuin se näytteli tätä Martin Sheenin hahmoa, kapteeni Villardia, näytteli sitten. Mutta sitten Coppola sanoi, että tämä nyt ei vaan, siis niinku, tämä jätkä ei vaan ole sitä, mitä mä haluan, ja ne erotti sen sitten siinä, että niinku, sekin oli aika kova isku sitten niinku, tälle tuotannolle, mutta ainakin Harvey Keitel myöhemmin sanoi, että joo, että hän, se oli vaan niinku, opettavainen kokemus kyllä, ja oli oikeastaan ihan hyväkin, että hän pääsi pois sieltä helvetistä, että vittu, jos olisi joutunut 14 kuukautta olemaan, se oi jumalauta. Mahtava paketti, että tosiaan, jos haluatte ostaa tämän, tämä on halpa paketti, vaikka mä annoin moitteita tästä pakkauksesta, tämä on todella edullinen paketti, koska siis tämä saa Amazonista jollain alle $20, että niin kuin 6 diskin levy niin kuin julkaisusta se on aika hyvä hinta, vaikkei tässä nyt tämmöistä pahvipakettia olekaan tätä suojaamassa, mutta tuossa on alla linkki, jos haluatte sitä kautta ostaa ja tukea kanavaa, niin arvostan kovasti, jos olette ostamassa tätä. Suomenkielisiä tekstejä tässä ei luonnollisesti olekaan, mutta tätä ei ole Suomessa julkaistu tätä filmiä ollenkaan, siis 4K:na. On se Future Film julkaistu Blu-rayna kyllä tämän Final Cutin. Ai niin, itse Final Cut! Eli tämä Final Cut on itse asiassa lyhyempi versio kuin se Redux-versio. Tämä on 20 minuuttia lyhyempi. Ja ainakin siis merkittävä poisto, mikä tässä on se, että jos te muistatte sen kohtauksen, missä nämä jätkät menee sinne yhdelle varikolle, missä sataa ihan sikana, ja törmää siihen niin kuin Playboy-baneihin, ja sitten ne kaikki käy nussimassa porukalla, tai vuorotellen käy näitä Playboy-muijia nussimassa. Sitä kohtausta ei ole ollenkaan tässä. Että se on puuttunut. Se on varmaankin, niin kuin Coppola on todennut, että se on niin kuin for pacing reasons, niin kuin lyhentänyt sen pois. Mutta esimerkiksi tämä kuulemma, siis mä en huomannut sitä eroa, mutta niin kuin ilmeisesti tämä toinen kuuluisa kohtaus, mikä ei ollut theatrical cutissa, vaan mikä oli sitten tässä Redux cutissa, niin se missä on siellä lopulla siellä ranskalaisten siellä plantaasilla, niin se on kai ilmeisesti vähän lyhyempi, mutta mä en nyt huomannut kyllä, että niin kuin, mistä kohtaa siinä olisi lyhennetty. Mutta siis tämä Final Cut, ja siis mä tykkään kaikista versioista. Itse asiassa, onko mä edes ikinä nähnyt tätä theatrical cuttia, nyt kun mä rupesin miettimään, että onko mä ikinä edes nähnyt. Eli theatrical cut, ne joutui lyhentämään sitä tosi paljon, yli tunnin niin kuin sitten tätä teatterikierrosta varten. Ja sitten 90-luvulla, vai tuliko se 20-luvun alussa, tuli tämä Redux-versio, mihin ne lisäsi kaikki nämä poistetut kohtaukset. Ja ilmeisesti tämä Final Cut on tullut viime vuonna. Mutta siis mille tämä näyttää tämä elokuva? Lyhyesti helvetin hyvälle. Tämä ei liene mikään yllätys. Koska siis tämähän on Francis Ford Coppolan siis semmoinen lempilapsi. Ja siis se tykkää käydä tätä vanhoja filmejä läpi. Tämä on niinku viimeisen päälle restauroitu ja masteroitu. Ja siis niinku tämä 4K Ultra HD, niin oi jumalauta, se on mahtavan näköistä kuvaa. Ja siis niinku
kun esimerkiksi tämä on ehkä kenties niin kuin mielenkiintoisimman näköinen filmi visuaalisesti kaikista UHD-filmeistä, mitä mä oon tähän mennessä käsitellyt tässä oikeasti. Siis tämä on, siis koska tämä on niin, kuin niin rikas väreiltä ja kuvilta tämä viidakko ympäristönä, eli siis meillä on sinistä merta, sitten meillä on niin kuin tosi syvän vihreää viidakkoa, ja sitten vielä kun niillä on näitä tämmöisiä fleerejä, mitä ne käyttää, tai näitä niitä savumerkki, niitä sellaista punaista savua tulee, niin tähän kaikki, kun nämä sekoittuu yhteen, niin tästä tulee niin mielenkiintoinen värikoktail kyllä, että niin kun paremmasta väliä. Ja siis niin kun, tää kuva on vitun terävä, siis niin kun, sä pystyt erottamaan sitä paljon paljon enemmän yksityiskohtaa sieltä niin viidakoiden syövereistä, mitä on aikaisemmin mahdollista näkyä. Ja muuten by the way, täytyy sanoa, että tää Redux-versio, mulla oli se DVD joskus aikanaan, ja sit, kun, siis siinä on armottoman huono kuva siis siinä DVD:llä, se oli niinku, no, 2000-luvun alun DVD:itä, mitä se nyt oli, ja siis niinku, siinä oli niin huono bitreitti, koska siis tää pitkä elokuva oli, tää Redux, mikä kestää 3,5 tuntia, oli ängetty niinku yhdelle DVD:lle, niin se todellakin näkyi tämmöisellä leikopalikkakuvana siinä monet kerrat, niinku, mutta toisaalta se oli niinku aikaa, kun ihmisten televisioruudut ei ollut niinku juuri 32 tuumaa isompaa vielä, eikä kellään ollut vielä tämmösiä niinku flat screenejä, vaan ne oli näitä kuvaputkitelevisioita, joten silloin se oli ihan hyvä silloin, mutta niinku, holy shit, tää on kyllä niinku huikea edistysaskel. Kaikki noi niinku, esimerkiksi toi Marlon Brandon kaljun päällä hitaasti vierivät vesipisarat ja kaikki ne näkyy niin kuin uskomattomalla tarkkuudella. Ja kaikki, siis se, kun se kasvot tulee sieltä hämärästä, kaikki muistaa sen kohtauksen, niin vittu, se siis HDR-kuva nimenomaan High Dynamic Range, sieltä haetaan niin sieltä kuvasta juuri sieltä hämäristäkin kohdista haetaan niin kuin nämä yksityiskohdat semmoisella pietillä kyllä, että niin kuin siellä alkaa niin kuin heikompaa todellakin hirvittää ja niin kuin, vahvemmalla niin kuin ruiskahtaa kyllä iloliemet housuun sitten, huolimatta siitä, mitä siellä on. No niin, nyt mentiin vähän muihin asioihin sitten, mutta niin kuin sanalla sanoen, tämä elokuva näyttää aivan törkeä hyvältä. Ja jos tämä joskus vielä näyttää vielä tätä paremmalta, niin siis niin kuin mä haluan olla siellä paikalla. Ja mä vähän veikkaan, että kyllä tämä saattaa olla se viimeinen sana, että niin kuin who knows, mutta niin kuin törkeen hyvä remasteri, törkeen hyvä niin kuin toi HDR-käsittely ja vitun mahtava niin kun, siis visuaalisesti tämä elokuva, että niin kun, nämä kolme asiaa kun yhdistyy, niin silloin sulla on ässät käsissäs kyllä. Audiohan tässä luonnollisesti on Dolby Atmos, ja niin kun, kyllä meinaan jytisee ja paukkuu ja rymisee ja rämisee joka suunnasta. Ja siis, tiesittekö sitä, että Apocalypse Now oli ensimmäinen 5.1 äänellä niin kun miksattu elokuva? Eli siis tätä varten joutui tiettyihin elokuviteattereihin, mikä halusi näyttää sitä 5.1 äänenä, niin tarvittiin hankkia aikanaan sitten niin kun ihan uusi niinku kaiutin järjestelmät. Ja siis tää niinku iloisesti tämä Atmos-käsittely jatkaa tätä niinku kunniallista tietä, eli siis niinku olla tällä edelläkävijä niinku äänisuunnittelussa, niinku viidakko, kun sen on tarve olla hiljainen, ja niin silloin se on hiljainen, ja kun siellä tarvii olla sirinää, niin se kuuluu hienosti ympäri salia. Tietysti mulla ei ole Dolby Atmos-laitetta, mä en tiedä kuuluuko sieltä päältä ääniä, miten se menee se semmoinen niin kolmiulotteinen tila ääni, tai ylhäältä ja alhaalta tila ääni, mutta anyway, näillä mun 7.1 kaiuttimella, niin siis tää ääni on vaan niin kun, törkeä hyvä. Dialogi kuuluu vailla minkäännäköisiä ongelmia, ja sitten tosiaan kun räjähtelee ja ammutaan, niin se on niinku kuin paikalla olisi sitten itse in action kyllä niinku. Ja siis niinku tää justiin tää klassinen tää alun tää niinku tää nää helikopterin bladeit, kun ne tulee ja sitten alkaa Doors soimaan ja sitten se napalmi räjähtää, niin ai että siinä kyllä tietää, että malauta, sä oot, niin kun, jos sä oot filmiharrastaja, niin siinä kohtaa sä tiedät olevasi kyllä niin kun, elokuvaharrastajan taivaassa kyllä. Siis jos olet Apocalypse Now-fani, etkä ole vielä nähnyt Final Cuttia, niin teepä itsellesi palvelus. Katso se Ultra HD:na. Hommaa tää tosiaan tää boksi
Mutta siis Ultra HD:na, älä mitään Blu-rayta oikeasti osta, koska niin kun, se on vähän aikaansa elänyt, että nyt on Ultra HD-aika. Tietysti jos sulla ei ole niin kun mitään 4K-televisioon, niin silloin sä varmaan pärjäät täällä Blu-ray-julkaisun, mutta sanoisin, että niin kun, vanhoissa leffoissa niin tää on kyllä ihan niin kun tämmöistä vittua, ovikello soi, saatana perkele. Juu. Olihan siellä postelioni. Mitähän herkkua sieltä taas tuli? Oi. Mutta niin, kyllä, tee siis itsellesi palvelus. Homma 4K Ultra HD ja ai vitsi, nauti. Tämä on audiovisuaalista tykitystä niin kuin parhaimmillaan, että niin kuin, En voi enempää suositella kyllä tätä. Hyvä leffa, klassikkoelokuva. Kaikkien tulisi tää kerran elämässään nähdä ja todellakin tää on paras tapa se katsoa. Kiitos, minä olen puhunut tämän osalta. Hyvä! Kerrohan mulle, mitä pidit videosta ja kerrohan mulle, mitä haluaisit nähdä minun käsitteleväni näissä Ultra HD tai esimerkiksi vaikka niinku muissa ohjelmissa, mitä mä teen. Että niinku, jos sulla on jotain ideoita, niin minä mielellään kuuntelen näitä kaikkia ideoita kyllä. Pistä kommentteja, pistä peukku pystyyn, jos tykkäsit videosta. Ja herran jestä, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaahan se kanava nyt. Ja painahan myös sitä liity-nappia, jos haluat liittyä kanavan tukijajäseneksi, koska tukijajäsenä saat kaiken näköisiä hienoja jäsenetuja, päästä näkemään jäsenvideoita ja pääset Discord-serverille keskustelemaan videospace-jutuista ja kaikista leffoista. Minä kiitän sinua, arvon katsoja. Palataan myöhemmin samalla videospace-kanavalla samaan videospace-aikaan tai johonkin muuhun aikaan. Kuin silloin sopii. Yeah.